Olet lämpimästi tervetullut Hämeenlinnan vapaaseurakunnan Jumalan palvelukseen. Tänään meille saarnan pitää pastorimme Arto Kortenmaa. Musiikissa meitä palvelee Lataamo Sound ja Hannu Latvala. Minun nimeni on Kai Grönqvist ja johdan tämän tilaisuuden. Viime kuukausina ja viikkoina olemme saaneet lukea paljon uutisia epidemia-aikakauden vaikutuksista meihin ihmisiin. Muutosten, etätyön sekä rajoitusten aikana on puhuttu itsensä johtamisen tärkeydestä. Olenkin miettinyt koko käsitettä itsensä johtamisesta. Missä asioissa ja mihin asti ihminen pystyy johtamaan itseään? Entä kun elämässä tapahtuu muutoksia, ajaudumme kriisiin tai jopa masennukseen, mistä silloin löydämme voimavarat ja keinot itsemme johtamiseen? Ja minkä voimassa johdamme itseämme? Ajattelen, että ainakin omalla kohdalla ajureina itseni johtamiseen on kaksi tekijää. Toisaalta minua patistelee pelko, ja toisaalta ylpeys. Eli tietyllä tavalla toimin pelosta käsin, koska tekemättä jättäminen tarkoittaa luopumista jostakin. Toisaalta toimin tietyllä tavalla ylpeydestä käsin saavuttaakseni jotakin. Epidemian aikana on korostunut oman, jopa eristetyn tilan ottaminen ja etääntyminen toisista. Tämä omissa oloissa oleminen on erikoista polttoainetta sekä pelkojen että riittämättömyyden tunteen kasvamiseen ja toisaalta ylpeyden tai itsekkyyden kasvuun. Huomaan, että mitä enemmän olemme etäällä toisistamme, sitä helpommaksi eristäytyminen muuttuu. Samanaikaisesti syntyy kuitenkin kokemus tyhjyydestä, apaattisuudesta ja merkityksettömyydestä. Miten sitten voisin päästä pois tämän ajan ikävästä lumipalloilmiöstä, joka vie meitä etäämmäksi toisistamme ja vahvistaa elämistä oman navan ympärillä, joko pelossa tai ylpeydessä? Ehkä tarvitsemme omalle kohdalle sopivaa pysähtymistä tai pysäyttämistä. Tänään kuulemme lisää Paavalin elämän vaiheesta. Hänen elämänsä muuttuu Jumalan voimakkaalla pysäyttämisellä Damaskoksen tiellä. Kaatuminen ja näön menettäminen 3 päiväksi oli Paavalille riittävän vahva pysäytys laittamaan hänen arvomaailmansa ja elämänsä uuteen järjestykseen. Siihen asti hänen ylpeytensä oli kärjistynyt vihaksi kristittyjä kohtaan. Tällaisena aikana minulta ja sinulta vaaditaan ehkä pysähtymistä ja nöyrtymistä, jotta ymmärrämme oman todellisen asemamme suhteessa Jumalaan ja toisiin ihmisiin. Omalla kohdallani olen kokenut Jumalan totaalisia pysäytyksiä noin 7 vuoden välein. Nämä pysäytykset ovat liittyneet oman rajallisuuden ymmärtämiseen, joko selän tai muun fysiikan pettäessä liiallisen touhuamisen seurauksena. Vähitellen olen oppinut kuitenkin ymmärtämään Jumalan hyvän tarkoitusperän. Hän haluaa, että käsitämme hänen auktoriteettinsa kaiken yläpuolella. En siis pysty johtamaan itseäni siihen muutokseen, mikä on hänen suunnitelmansa. Ja toisaalta, että ymmärtäisin hänen kaiken merkityksen ja levollisuuden antaman rakkautensa, myös näinä epätietoisuuden ja epävarmuuden aikoina. Kun hyväksyn asemani suhteessa Jumalaan ja uskon evankeliumin perimmäisen sanoman iankaikkisesta elämästä, kykenen löytämään yhteyden ensin häneen ja sen jälkeen merkitykselliset yhteydet ja suhteet toisiin ihmisiin arjessa. Rukoillaan yhdessä. Kiitetään taivaan Isä tästä hetkestä. Kiitos yhteydestä.
minkä annat meille Pyhän Hengen kautta. Anna tänään tähän hetkeen meille avoin sydän, että me voidaan kuulla sitä puhetta, mitä haluat meille itse kullekin juuri tänään puhua. Avaa meidän sydän myöskin opetukselle ja saarnalle. Siunaa meitä jokaista eri puolilla, missä tätä tilaisuutta yhdessä jaamme. Ole meidän kanssa tänään. Aamen. Nyt meitä musiikissa palvelee Platamo Sound. Olkaa hyvä.
Kiitos Latamo Soundille puhuttelevista lauluista. Ja nyt annamme puheenvuoron pastorille Arto Kortemaalle. Arto, ole hyvä. Tervehdys minunkin puolestani jälleen teille jokaiselle. Tällä kertaa opetukseni jaejaksona on apostolien tekojen 18. luvun loppujakeet jakeesta 24 eteenpäin, aina sitten 19. luvun 20. jakeeseen asti. En lue niitä tällä kertaa niin kuin läpi niitä jakeita, mutta omasta raamatustasi halutessasi voit sitä sitten jälleen seurata. Tässä jaejaksossa on mielestäni kolme pääkohtaa. Ensimmäiseksi siinä keskitytään kolmeen henkilöön, Apollokseen, Priskillaan ja Akvilaan ja heidän toimintaansa. Toiseksi sitten olemme siinä taitekohdassa, että alkaa Paavalin kolmas lähetysmatka. Ja sitten Paavali siinä sen lähetysmatkan alkupuolella saapuu tuonne Efesoon. Ja kolmas näkökulma on se, kun Paavali sitten saarnaa Tyrannoksen koulussa ja sitten sen jälkeisiä tapahtumia siellä Efesossa. Mutta ensin jotakin näistä kolmesta henkilöstä, Apolloksesta, Priskillasta ja Akvilasta. Ihan ensimmäiseksi tässä jaejaksossa tapaamme Apolloksen, joka saapuu Efesoon julistamaan sanaa. Löydämme tämän tilanteen sieltä 18.24. Apollos oli juutalainen. Hän oli kuitenkin syntyisin Aleksandriasta. Ja hänestä kerrotaan, että hän oli hyvin vahva julistaja. Erityisesti hänen vahvuutensa oli Vanhan testamentin kirjoituksissa. Voisimme ymmärtää näin, että Apollos on saattanut saada opetusta Johannes Kastajalta ja Johannes Kastajan opetuslapsilta. Mutta sitten kristinuskosta muuten hänen tietonsa olivat hiukan puutteelliset. Hän ei nimittäin tuntenut kristillistä kastetta eikä myöskään Pyhän Hengen toimintaa. Efesossa oli sitten tämä pariskunta nimeltä Priskilla ja Akvila. Ja he työskentelivät yhdessä tässä hengellisessä työssä. Heistä ei mainita Raamatussa kertaakaan erillään toisistaan. He tapasivat Paavalin tämän toisella lähetysmatkalla Korintissa. Alun perin heidät oli karkoitettu Roomasta, kun keisari Claudius oli antanut juutalaisille määräyksen poistua kaupungista. Ja he olivat sitten siirtyneet paikasta toiseen, elättäen itseänsä joka kerta teltan tekijöinä. Ja Korintissa ollessaan Priskilla ja Akvila kutsuivat Paavalin kotiinsa asumaan. Ja jonkin aikaa he sitten valmistivat telttoja yhdessä. Siitähän oli heille se hyöty, että he saivat Paavalilta aivan erinomaisen opetuksen sitten hengellisistä asioista. Ja nyt sitten Priskilla ja Akvila olivat Efesoksessa. Ja he kuuntelivat siellä, kun Apollos, voimallinen julistaja, tuli julistamaan. Mutta kun he kuuntelivat, he huomasivat juuri nämä tietyt asiat kasteesta ja Pyhästä Hengestä, että Apolloksella ei ollut sama tieto, mitä he olivat Paavalilta oppineet. He eivät ottaneet Apollosta julkisesti tenttiin, vaan he pyysivät Apolloksen kotiinsa ja kertoivat siellä Apollokselle asiat, joita hän ei vielä Jeesuksen seuraamisesta tiennyt. Ja näin Apolloksesta tuli sitten edelleenkin vahva julistaja
joka sai viedä evankeliumia eteenpäin. Nämä Priskilla ja Akvila avasivat kotinsa ihmisille. Heidän kodissaan opetettiin Jeesuksesta ja hänen seuraamisestaan. Myöhemmin he olivat jälleen Roomassa ja sielläkin heidän kodissaan kokoontui seurakunta. He ovat esimerkki siitä, kuinka Jumala saattoi käyttää avioparia yhdessä hänen palvelemiseensa. Selkeästi näemme, että Priskillalla ja Akvilalla oli hyvä keskinäinen suhde. He olivat vieraanvaraisia ja he saivat johtaa monta ihmistä Jeesuksen tuntemiseen. Voimme tästä niin kuin nähdä ja huomata myös muutenkin, että apostolin teoissa ja Raamatussa tuodaan esiin paljon tällaista yhdessä tekemistä ja yhdessä toimimista. Kiintein tiimi on varmasti aviopari, ja Priskilla ja Akvila ovat siitä hyvänä mallina myös meille. Niin aviopareina palvellaksemme yhdessä Jeesusta, kuin myös sitten muuhun tiimityöskentelyyn. Jeesuskin lähetti opetuslapsia kaksittain Israelin kaupunkeihin. Yhdessä tekeminen on mukavampaa kuin yksin puurtaminen, ja monesti kaksi saa enemmän aikaan kuin 1+1. Sitten voimme katsoa tätä Paavalin saapumista Efesoon. Paavalin kolmas lähetysmatka alkaa ja hän sitten tulee sinne Efesoon. Efesoshan oli Rooman valtakunnan Aasian provinssin pääkaupunki ja samalla tällainen liike-elämän keskus. Efesos sijaitsi nykyisen Turkin länsirannikolla ja vilkkaiden meri- ja myös maanteiden solmukohtana se voidaan laskea yhdeksi Välimeren mahtavimmista kaupungeista. Itse asiassa kaupungin nousu alkoi 500-luvulla ennen Kristusta, kun sinne rakennettiin suuri Artemiin temppeli. Ja vuonna 133 ennen Kristusta kaupunki liitettiin Rooman valtakuntaan. Rooman valtakaudella Efesos nousi suurimpaan kukoistukseensa. Sinne rakennettiin huomattavia rakennuksia, muun muassa temppeleitä, kylpylöitä, kirjasto ja teatteri. Paavalihan oli vieraillut lyhyesti Efesossa jo hiukan aiemmin, 18. luvussa sitä kerrottiin. Ja vaikka häntä oli silloin suostuteltu jäämään, hän jatkoi kuitenkin matkaansa silloin Jerusalemiin ja tavallaan näin saatiin päätökseen toinen lähetysmatka. Itse asiassa tämä kolmas lähetysmatka alkaa apostolien teot 18 jakeesta 23, jossa kerrotaan Paavalin lähtevän Antiokiasta kulkien Galatian seudun ja Frygian läpi vahvistaen siellä opetuslapsia. Ja sitten sen jälkeen Paavali saapuu Efesoon. Paavali käy hyvin mielenkiintoisen keskustelun tullessaan Efesoon. Hän kohtaa siellä uskovia ja Paavali kysyy heiltä, saitteko pyhän hengen, kun tulitte uskoon? He vastasivat, emme ole edes kuulleet puhuttavan pyhästä hengestä. Nämä Efeson uskovat siis uskoivat, että Jeesus on luvattu Messias. Ja he olivat kääntyneet seuraamaan häntä. Mutta pyhän hengen toiminta oli heille uusi asia. Apostolien teoissahan kerrotaan monta kertaa, kuinka uskovat saivat pyhän hengen. Ja meidän on hyvä muistaa, että ihmisen tullessa uskoon häneen ja hänessä vaikuttaa aina pyhä henki. Roomalaiskirja 8:9 se meille hyvin selkeästi sanoo. Se kuuluu näin. Te ette ole lihan vallassa, vaan hengen, jos kerran Jumalan henki asuu teissä. Mutta jolla ei ole Kristuksen henkeä,
se ei ole hänen omansa. Kun Paavali sitten myöhemmin kirjoitti kirjeen efesolaisille, tuo kirje kirjoitettiin noin vuonna 60, niin hän muistuttaa heitä heidän uskoon tullessaan saamastaan lahjasta. Efesolaiskirje 1 ja jakeet 13 ja 14. Hänessä on teihinkin, sitten kun olitte kuulleet totuuden sanan, pelastuksenne evankeliumin ja uskoneet sen, pantu sinetiksi luvattu pyhä henki, joka on meidän perintömme vakuutena hänen omaisuutensa lunastamiseksi, hänen kirkkautensa ylistykseksi. Tässä siis sanottiin, että pantu sinetiksi luvattu pyhä henki. Sinettihän on tällainen vahaan tai lakkaan tai muuhun pehmeään aineeseen painettu leimasin kuva. Sitä on käytetty tavallisimmin asiakirjoja laadittaessa. Ja sinetillä tarkoitetaan myös sitä itse sitä sinettileimasinta. Sinettejä on käytetty tuhansia vuosia, mutta erityisen tärkeitä ne olivat keskiajalla Euroopassa. Sinetillä suljettiin kirjeitä, asiakirjoja ja paketteja, ja sillä tavalla taattiin niiden koskemattomuus. Tärkeintä kuitenkin oli, että sinetillä korvattiin asiakirjoissa omakätinen nimikirjoitus ja todistettiin asiakirja oikeaksi. Eiväthän kaikki osanneet edes itse kirjoittaa, niin senkin tähden sinetti oli hyvin tärkeä. Efeso oli tällainen satamakaupunki, ja kauppiaat saattoivat jättää omaisuutensa laatikoissa kauppahalleihin ja sinetöidä ne laatikot. Kun he sitten palasivat matkaltansa, he tunnistivat omasta sinetistänsä oman laatikkonsa ja saivat omat tavaransa itsellensä. Paavali vahvistaa Efeson uskoville ja kaikille kirjeen saajille, että otettuaan Jeesuksen vastaan he todella ovat hänen seuraajiaan ja häneen uskovia. Ja pyhä henki, pyhän hengen sinetti oli siitä vakuutena, merkkinä siitä, että kenen omaisuutta joku ihminen on, kenelle hän kuuluu. Paavali kysyy sen jälkeen toisen kysymyksen, jakeessa 3. Millä kasteella teidät sitten on kastettu? Ja he vastasivat Johanneksen kasteella. Efesolaisilla näyttää olleen sama opetus kuin Apolloksella ennen kuin Priskilla ja Akvilla häntä opettivat. Ja niin Paavali opetti kasteen merkityksestä, varmasti jotakin siitä, kuinka kaste liittyy Jeesuksen seuraamiseen. Kaste on kuuliaisuuden askel, se on julkinen tunnustautuminen Jeesuksen seuraajaksi. Se on vanhan elämän hautaamista ja nousemista uuteen elämään, niin kuin Jeesuskin nousi kuolleista. Kuultuaan tämän opetuksen, efesolaiset, nämä uskoon tulleet, ottivat kasteen Jeesuksen nimeen. Myös nykyään on hyvä tehdä näitä kysymyksiä ja kehottaa ihmisiä ottamaan tämän kuuliaisuuden askeleen, siis uskovana kasteen Jeesuksen nimeen. Jos tämä asia sinun elämässäsi nousee pinnalle, niin voit ottaa yhteyttä ja hoidetaan tämä asia kuntoon. Kun efesolaiset olivat ottaneet kasteen, Paavali pani kätensä heidän päälleen ja pyhä henki tuli heidän päälleen ja he puhuivat kielillä ja profetoivat. On suuremmoista tietää, niin kuin äsken tuossa sanoin, että pyhä henki asuu jokaisessa uskovassa. Mutta on myös suuremmoista tietää se, että uskovan elämään on luvattu ja varattu pyhän hengen voima ja pyhän hengen täyteys, jotta jokainen uskova saa pyytää ja janota. Pyhän hengen täyteyden merkkinä voi olla monenlaisia asioita. Tässä tilanteessa he puhuivat kielillä ja profetoivat. Uusi testamentti kertoo monenlaisista armolahjoista, joita pyhä henki jakaa. Ja yksi selkeä
Lupaus viitaten pyhään henkeen on apostolien teot 1 ja jae 8, jossa Jeesus viimeisinä sanoinaan ennen ylösottoa sanoi, mutta te saatte voiman, kun pyhä henki tulee teidän päällenne. Ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Tähän pyhän hengen voiman pyytämiseen omaan elämään Jeesus antoi hyvin selkeät ohjeet. Luukas 11, jakeesta 9 eteenpäin, Jeesuksen omin sanoin. Minä sanon teille, pyytäkää, niin teille annetaan. Etsikää, niin te löydätte. Koputtakaa oveen, niin se avataan teille. Pyytäjä kyllä saa, etsiä löytää ja koputtavalle avataan. Kuka teistä vanhemmista antaisi lapselleen käärmeen, jos lapsi pyytäisi kalaa? Tai skorpionin, jos hän pyytäisi munaa? Vaikka te olette pahoja, osaatte antaa lapsillenne hyviä asioita. Kai siis taivaan Isä antaa vielä paljon mieluummin pyhän hengen niille, jotka sitä häneltä pyytävät. Mahtavat lupaukset pyhän hengen anomisesta ja pyytämisestä. Meidän kannattaa anoa, meidän kannattaa pyytää ja kolkuttaa. Ja uudelleen ja uudelleen. Ei ole niin, että 10 vuotta sitten koin pyhän hengen voimaa, vaan on tärkeää kokea sitä tänään. On tärkeää anoa sitä tänään ja etsiä Jumalan kasvoja ja hänen apuansa meidän elämämme asioihin. Tämä kolmas näkökulma tähän jaejaksoon oli sitten tämä tästä seuraava osio, kun Paavali ensin hän oli puhunut tapansa mukaan synagogassa. Tällä kertaa se kesti noin 3 kuukautta, kun hän puhui synagogassa. Mutta jälleen kävi niin, että muutamat juutalaiset alkoivat vastustaa ja puhua pahaa. Ja niin Paavali sitten siirtyi saarnaamaan Tyrannoksen koululle. Ja siellä se olikin aika pitkä jakso tällä kertaa, nimittäin 2 vuotta Paavali opetti tällä koululla. Kun lasketaan yhteen tätä Efesossaoloaikaa, niin Paavali viipyi Efesossa yhteensä noin 3 vuotta, mikä on itse asiassa kaiken pisin aika, mitä Paavali matkoillaan samassa kaupungissa viipyi. Ja jakeessa 10 sanotaan, että siinä ajassa kaikki Aasian asukkaat, niin juutalaiset kuin kreikkalaisetkin, saivat kuulla Herran sanan. Aasia tässä yhteydessä tarkoittaa Vähä-Aasiaa tai nykyistä Turkin aluetta. Tämä jakso Paavalin työssä oli hyvin voimakasta aikaa. Ja voimme lukeakin jakeista 11 ja 12. Jumala käytti Paavalia entistä suurempien ihmeiden tekemiseen. Kun sairaiden ylle laitettiin hänen pyyhkeensä tai esiliinansa, taudit kaikkosivat ja demonit lähtivät pois. Kun luemme apostolien tekoja, ihmeet, merkit ja voimalliset teot kuuluivat yhteen evankeliumin julistamisen kanssa. Mekin saamme edelleen olla rukoilemassa sitä, että myös tämän päivän seurakunnassa, meidän päivinämme, meidän elämässämme, me voisimme nähdä ja kokea näitä samoja asioita. Mutta sitten huomaamme tässä jaejaksossa sellaisen vähän kummallisen asian, että myös matkijoita ja kopioijia oli liikkeellä. Siellä kerrotaan, että erään juutalaisen ylipapin Skeuaksen 7 poikaa yrittivät tehdä samoja asioita kuin Paavali, mutta se ei kyllä onnistunut. Ja täällä on sitten kerrottukin siitä tilanteesta, kun nämä pojat yrittivät ajaa jostakin ihmisestä pahaa henkeä, niin jakeessa 15 sanotaan, tai siitä eteenpäin sanotaan,
Paha henki vastasi heille, tunnen kyllä Jeesuksen ja tiedän Paavalinkin, mutta keitä te olette? Sitten demonin riivaama mies kävi heidän kimppuunsa sellaisella voimalla, että he saivat pahasti selkäänsä ja joutuivat pakenemaan talosta alasti ja verta vuotavina. Tämä tapahtuma sai aikaan tervettä Herran pelkoa, ja ihmiset tunnustivat syntejään ja toivat noita ja muita taikakirjojansa poltettavaksi hyvin huomattavan summan edestä. Se on täällä Suomessa ja ehkä Euroopassa yleensäkin, pahasta hengestä ei nykyään paljonkaan puhuta. Mutta kuitenkin sen vaikutuksia me voimme nähdä hyvin monin eri tavoin, valitettavasti. Meidänkin tulee vastustaa pimeyden tekoja ja rukoilla Jeesuksen antamaa vapautta kaikille, erityisesti niille, jotka ovat sotkeutuneet sieluvihollisen juoniin syvemmälle elämässään. Me saamme vastustaa sieluvihollista Jeesuksen nimessä ja muistaa ja tietää, että Jeesus on vahvempi ja voimakkaampi kuin sielun vihollinen. Ja silloin, kun me olemme Jeesuksen kanssa, me olemme voittajan puolella. Paavali kirjoitti efesolaisille kirjeen, niin kuin mainitsin aiemmin. Ja sieltä efesolaiskirjeestä me voimme aivan kuin täydentää tätä 19. luvun sisältöä. Lukemalla efesolaiskirjeen me voimme nähdä siellä Paavalin syvällistä opetusta, jota hän efesolaisille jakoi. Kun ajattelen tätä jaejaksoa, joka tässä nyt lyhyesti oli meidän edessämme, niin täältä nousee vahvasti esiin uskovien kaste, Pyhän Hengen täyteys ja voimalliset teot. Puhuvatko nämä asiat sinulle tänään? Jeesus haluaa vahvistaa meitä. Hän haluaa antaa pyhää henkeänsä. Hän haluaa johdattaa meitä rohkeasti palvelemaan ihmisiä Jeesuksen nimessä. Ole siis sinäkin rohkea, äläkä pelkää. Ja ano hänen voimaansa. Hän haluaa sitä sinulle antaa. Päätän tällä kertaa Jumalan rohkaisuun tai rohkaiseviin sanoihin Joosualle hänen kohdallaan uuden tehtävän koittaessa. Joosuan kirjan 1:9 on sanat, ole luja ja rohkea. Älä säiky, äläkä kauhistu, sillä Herra sinun Jumalasi on sinun kanssasi, missä ikinä kuljetkin. Sama lupaus. Kun me Jeesuksen kanssa kuljemme, sama lupaus on myös meille voimassa. Jeesus kulkee meidän kanssamme. Pyhä Henki on meidän tukenamme. Missä ikinä vaikutamme, missä ikinä kuljemme, missä elämme ja missä työtä teemme. Luotetaan siis häneen ja ollaan rohkeita Jeesuksen seuraajia. Rukoillaan tässä yhdessä. Kiitos, rakas taivaallinen Isä, jälleen tästä Paavalin matkasta Efesoon ja siitä, mitä me voimme sieltä nähdä ja sieltä oppia. Kiitos Jeesus siitä, että sinä autoit Paavalia ja Pyhän Hengen voima vahvisti häntä ja myös Efeson uskovia. Rukoilen sitä, että me voisimme kokea samaa, että Pyhä Henki saa rohkaista ja täyttää meitä. Niin, että me saamme voiman, niin kuin Jeesus, sinä lupasit apostolien tekojen alussa, että myös me voimme kokea, että saamme olla sinun todistajiasi Hämeenlinnassa ja Hämeenlinnan ympäristössä, mihin ikinä, Jeesus, sinä meitä itse kutakin haluat johdattaa. Kiitos siitä, että voit myös antaa seurakunnan keskelle näitä ihmeitä, merkkejä, voimallisia tekoja, jotka voivat kirkastaa sinun nimeäsi ja lisätä Jumalan valtakunnan läsnäoloa meidän keskellämme. Kiitos Jeesus, että siunaat jokaista jälleen tänään.
Anna meidän kokea sinun rakkautesi ja sinun armosi meidän elämämme keskellä. Amen. Kiitokset Artolle opetuksesta. Saanko Arto pyytää sinut tähän vielä hetkeksi? Sellaisen kysymyksen olisin kysynyt tästä, että millaisena olet kokenut omassa elämässäsi tämän Jeesuksen lupauksen Pyhän Hengen sinetistä, jonka Jeesus antaa tässä apostolien tekojen ensimmäisen luvun 8. jakeessa, eli tämä kohta, että te saatte voiman. Pyhä Henki tulee teihin, ja te olette minun todistajani Jerusalemissa, koko Juudeassa ja Samariassa ja maan ääriin saakka. Ja se on ollut sun elämässä. No, mä voisin ottaa siitä vaikka yhden tällaisen esimerkin. Kun mä olin menossa armeijaan, niin mä ajattelin vähän sinne mennessäni, että kuinkahan mä siellä uskallan kertoa, että mä oon uskossa. Siellä on kämpässä 10 kaveria ja joukkueessa tai osastossa 200 kaveria. Mä vähän sitä pelkäsin etukäteen, mutta sitten mä rukoilin ystävien kanssa, että saisin oikein kokea, että Pyhä Henki antaisi sen voiman. Ja se oli hämmästyttävä asia siinä mielessä, että kun mä sitten menin sinne, mä heti ensimmäisenä päivänä sain sen sanottua koko omalle tuvalleni. Ja 2 viikkoa sen menemisen jälkeen mua pyydettiin pitämään koko komppanialle iltahartaus. Ja mä muistan sen niin hyvin, kun mä kävelin sinne 200 miehen eteen. Mä yhtäkkiä huomasin, että muahan ei jännitä. Mua ei pelota ollenkaan. Ja mä tajusin, että tää on sitä. Hän antoi voiman. Se ei ollut Arton voimaa. Mä olisin änkyttänyt, hyvä jos mä olisin uskaltanut edes mennä, mutta mä olin aivan rauhallinen, koska hän antoi mulle voiman. Se on yksi esimerkki siitä voimasta ja olen sitä kyllä monta kertaa kokenut. Kiitos. Me ollaan tilaisuutta päättämässä. Me saadaan tähän lopuksi kuulla vielä Anu Latvalalta 2 laulua. Ja päätetään tämä tilaisuus tähän Raamatun paikkaan, minkä Arto otti myöskin saarnassaan esille. Eli Joosuan kirjan 1:9. Muista, että olen sanonut sinulle, ole rohkea ja luja, älä pelkkää, äläkä lannistu. Herra sinun Jumalasi on sinun kanssasi kaikilla teillesi. Siunausta, rohkeutta ja lujuutta juuri sinulle tulevaan viikkoon. Amen. Annu, ole hyvä. Kasta mua hengellä helluntai, sitä voi Herrani pyydän vain. Henkesi voimalla voiton saa, vaivoissa taistoissa. Kasta mua hengellä helluntain, sytytä liekkisi rintain. Liekkimi kuluttaa kuunan pois, anteeksi antavan. Kasta mua hengellä helluntain, uudista työsi mun sielussain, niin että sinulle toimin töin, kiitosta veisaisin päivin. Kasta mua
minua hengellä helluntain, että mä valvoa voisin ain. Valvoa kunnes jo muutta saan, kotini taivaan. Siellä kannelsa.